人类的生活真是充满了疯狂。Me tullaan voittamaan illan tietovisa menneen tulleen. Ruma tyhmä sisko! Miksi sun täytyy yhtäkkiä sinne muuttaa?我的爪子又有知觉了。Schütz! Oj, det är riktigt påminner min första liftarvärld. Det var 1964 och jag reste runt om i Europa och klarade mig riktigt bra. Toivottavasti tuo jatkuva piippailu tarkoittaa meille lisää keikkoja, arvon herra manager. I'm a role person. And this is my role clothes. Jag är på väg för att sprida min döda frus aska i sjön. Jag beklagar. Ei mennään suoraan siitä, kun mä sain kuulla odottamani Saimaa.应该继续向前，这个世界一定有你的位置。Kiitos kyydistä, tähän jää. Tiesittekö arvon neiti, että virkavaalalle nauramisesta voi joutua pidätetyksi?